Tuletko mukaan puhumaan meidän kanssa? Mä ajattelin, että tänään meillä on nyt kakkosviikko, toinen viikko työ- ja koulutusteemasta, ja mä ajattelin, että tänään me voitaisiin ottaa muutama mielipide. Ja nyt meillä on vielä noin puoli tuntia aikaa ennen kuin sitten Free-ryhmä tulee tänne, niin aloitetaan ihan heti. Tässä on A, B, C, D, E, F ja G erilaisia mielipiteitä, niin sä voisit, Sabir, sä voit katsoa, jos sä saat sun mikrofoni. Nyt mä näen, että sun mikrofoni ei vielä toimi, mutta jos se toimii, niin tule mukaan sitten Anhin jälkeen puhumaan. Mutta An, sä voisit katsoa tuosta, mistä sä haluaisit kertoa mielipiteen. Ja jos et ymmärrä jotakin, niin kysy. Joo. Oi. Suomi tarvitsee lisää työntekijöitä ulkomaalta. Joo. G. Joo, otetaan se ja mä laitan siihen. Onko sana houkutella sulle tuttu? Tiedätkö mitä tarkoittaa? Ajattelin. Houkutella, se on niin kuin attract. Joo. Miten Suomeen voisi saada lisää ihmisiä töihin? Sitten on vähän sitä toimialaa, mihin ammatteihin, mihin työhön Suomeen tarvitaan ihmisiä. Ja mitä haasteita tai ongelmia, mikä on haaste? Hyvä tapa. Benefits? Challenge. Joo. Oh. Ja no sitten ongelma on selvä. Joo. Mitä haasteita ja mitä ongelmia on siinä, että ihmisiä palkataan suoraan ulkomailta töihin? Joo. Tarvitsetko aikaa vai voitko puhua? Aika on hyvä. Saat minuutin. Saat minuutin aikaa mä laitan. Eli valmistaudu puhumaan. Aika alkaa nyt. Yksi minuutti. Mä voin sillä aikaa, kun sä mietit, niin laittaa tähän vähän apusanoja. Ja sitten tuossa oli tuo. Palkata, ottaa töihin. Joo. Mä en tiedä, onko sellainen sana kuin lure. No niin, nyt olisi minuutti. Ja sä saat 2 minuuttia aikaa. Haluatko nähdä sen kellon, jos mä laitan sen kellon täältä? Otetaan tuolta nettikello. Toi ei ole kyllä hyvä. Toi sopii meille ihan hyvin.
Ja laitetaan siitä vielä ajastin päälle. Aloita puhuminen. Jaha, hetkinen. En halua. Joo, nyt on hyvä. Aloita puhuminen nyt. Ole hyvä. Joo, mielestäni se on hyvä idea, jos siellä on tuopäikässä on enemmän tuotekijoita ulkomaata, koska ihmiset ovat erilainen kulttuurista, että sitten he voivat antaa uusi idea tai erilainen tapa tehdä toita. Mielestäni nukuan se on helpompaan esti tuo paikka, koska suomalainen pomo ymmärrän, että se on ukkomaita ihmiset voivat tehdä toita, ja jos toita interviisse puhuu suomeksi, sitten suomalainen pommo voi ottaa ukkomainen ihmiset. Mielestäni se on kieli on ongelmia tai haastetta, vaikka toita e-terapeutti puhuu suomeksi, mutta jos minä ei puhu suomeksi, mä voi olla yksininen, kun kaikki ihmiset tai timmi puhuu suomeksi. Mm. Hyvä, kiitos. Ja nyt mä tarkistan pari asiaa. Jos mä en puhu suomeksi, sä voisit sanoa, että tässä mä voin jäädä yksin. Jäädä. Mä voin jäädä yksin, kun koko tiimi puhuu suomeksi. I can leave alone. Mä voin jäädä yksin. Joo, täällä oli pari sellaista juttua, mistä en ole ihan varma, haluan tarkistaa. Eli mielestäni on hyvä idea, jos työpaikalla on enemmän työntekijöitä ulkomailta. He ovat eri kulttuurista ja he voivat antaa uusia ideoita tai erilaisia tapoja tehdä työtä. Se on hyvä. Nykyään on helpompaa ja sit mä en ymmärtänyt. Suomalainen pomo. Se on helpompaa. Easier. Joo. Onko se niin kuin helpompaa saada töitä vai päästä töihin vai? Helpompaa saada tuo paikka, koska suomalainen pomo willing to take the foreigner. Joo, eli se on ihan ok. Joo, siinä oli joku sellainen yksi sana, mitä mä en ymmärtänyt, mitä sä tarkoitat. On helpompi saada työpaikka, koska suomalainen pomo ymmärtää, että ulkomaalaiset ihmiset voivat tehdä työtä. Joo. Jos ei voi puhua suomeksi, pomo voi ottaa... Niin, oliks tässä? Jos hän ei voi puhua... Jos hän ei vai voi. Jos hän voi? Jos toita e-terapisi puhuu suomeksi. Just, jos töissä ei tarvitse toissa puhua. Toissa tai tuo paikka e-terapisi. Joo. Jos töissä ei tarvitse puhua paljon suomeksi, pomo voi ottaa ulkomaalaisen ihmisen, hyvä. Mm. Joo. Kieli on ongelma tai haaste, mutta tässä on niinku, taas niinku even.
onko oikea sana. Kieli on ongelma tai haaste, vaikka töissä ei tarvitse puhua suomeksi. I was thinking even the job doesn't require speaking Finnish, but if I don't speak Finnish, I will feel lonely if other team members speak Finnish. Joo. Yeah, kind Joo. Of. Joo, kyllä. Joo. Se on ihan ok. Eli silloin kieli on ongelma tai haaste joka tapauksessa, in every case, joka tapauksessa, vaikka töissä ei tarvitse puhua suomeksi. Mm. Jos mä en puhu suomeksi, mä voin jäädä yksin, koska koko tiimi puhuu suomeksi. Joo, tosi hyvä. Hienoa. Kiitos. Kiitos. Kiitos Anhille. Ruth, haluatko kokeilla? Meillä on mielipiteen kertomista nyt. Kumpii minä kokeile? Jos sä haluat, niin sä saat valita, mikä näistä olisi sinulle hyvä. Onko A tai B tai C tai D tai E tai F? Joku näistä voisi olla. B on ok. Opiskelusta. Joo, se on hyvä. Mä voin antaa sulle ton B:n. Eli laitetaan siihen laatikko ympärille. Ja nyt Ruth, jos sä haluat ihan vähän aikaa ajatella, mitä sä puhut, sä voit ajatella hetken aikaa. Ja sitten mä otan 2 minuuttia aikaa. Sä saat 2 minuuttia puhua tästä teemasta. Mitä se tarkoittaa turha? Turha on niin kuin sellainen ei tarvitse. Ei tarvitse. Se on niin kuin, ei. Joku esimerkiksi, joku tavara. Sulla on joku tavara, sä saat sen tai ostat, mutta et käytä. Et tarvitse sitä normaalisti. Opiskelu kannattaa aina. Aha, okei. Odota hetki, mä laitan sulle kellon. Ja sitten Sabir, sä voit miettiä siellä, niin sä olet seuraava, mutta odotappa pieni hetki, mä laitan sun kellon päälle. Laitetaan toi tuonne. Oletko valmis? Ei, en ole valmis. Okei. Mä haluan umarata, mitä tämä kysyntä. Joo, eli opiskelu kannattaa. Kannattaa, on hyvä idea aina. Se, kannattaa aina. Joo, kannattaa, se antaa jotakin positiivista, jotakin hyvää. Ja sä voit olla samaa mieltä tai sä voit olla eri mieltä. Kysymys, miksi opiskelu on tärkeää tai miksi se ei ole tärkeää? Mitä teemoja on hyvä opiskella ja mitä ei tarvitse? Ja sitten maailma muuttuu, entä koulu? Muuttuuko koulu? Okei. Luuletko, että voit kokeilla puhua 2 minuuttia? Joo. Joo, okei. Sitten aloita puhuminen, ole hyvä. Ensimmäinen, olen nigerialainen, mutta mä luulen, sen kannattaa aina opiskele anatomia ja fysiologia. Se on tosi tärkeä, koska esimerkiksi nainen ihmiset, kun heivät kasvat, se on tärkeä nainen tietää, mitä tapahtuu sinun kerholla, koska joskus nainen
ihmiset ottaa raskaus, mitä hän ei halua. Ja paljon ihmiset ottaa poistaa pieni raskaus. Se on tosi paha. Mutta kun ihmiset, nainen tietää, mitä kerholla tapahtuman anatomia vai anatomia ja fysiologia opettuu kaikki naiset, ihmiset, miten sinä vointi ja tekee, kun sinä haluaa suunnitella sinun elämä. Ja minä luulen, että se on ei tärkeää opettaa ihmiset anteeksi. Joo, ei mitään. Sä voit. Nyt aika loppui, mutta sä voit kysyä nyt vielä, mitä sä halusit sanoa. Eli mä luulen, että ei ole tärkeää opettaa ihmisille mitä. Minä unohtaa, mitä mä sanon. Anteeksi. Joo, ei haittaa mitään. Mennään. Mä tarkistan täältä, eli sä aloitat siitä, että sä olet nigerialainen ja sit sä voisit tässä ehkä kertoa, että Nigeriassa ei ehkä ole samanlainen tilanne, että koulussa kaikille lapsille opetetaan anatomiaa ja sellaista, eli et koska, onko näin? Joo. Joo. Eli miksi sä kerrot, että sä olet nigerialainen ja Nigeriassa ei koulussa kerrota yhtä paljon anatomiasta kuin Suomessa. Onko näin? Joo. Kuin Suomessa. Esimerkiksi näin. Kannattaa aina opiskella anatomia ja fysiologia. Se on tosi tärkeää, kun naiset kasvavat. Tuossa ei ehkä tarvitse tuota esimerkiksi sanaa. On tärkeää, että sä tiedät, mitä sun keholle tapahtuu. Mitä sun... Joo. Onko abortion Joo, kyllä. Eli kun joskus nainen tulee raskaaksi, vaikka hän ei halua, mä laitan tuohon, hän ei halua, ja sitten tehdään, tämä on raskauden keskeytys, eli abortti. Joo, se on tosi paha. Joo, se on tosi surullinen asia, että jos nainen ei tiedä, mitä tapahtuu, ja sitten tulee raskaaksi ja ei halua. Joo. Mutta kun nainen tietää, mitä keholle tapahtuu, anatomiaa ja fysiologiaa opetetaan kaikille ihmisille, eli miten sä voit ja miten sä haluat suunnitella sun elämää. Joo. Mä luulen. Joo. Otaks mä tämän viimeisen lauseen pois? Joo, sinä voit ottaa pois. Anteeksi, minä otan 2 minuuttia ja kerro vain yksi asia. Anteeksi. Ei, kun se oli ihan, se oli se sinun näkökulma tähän asiaan. Ja se 2 minuuttia on oikeastaan aika lyhyt aika. Joo. Mutta kiitos. Kiitos. Minä ajattelen, että sä olet hyvin perustellut. Sulla oli yksi asia, mutta sulla on hyvä perustelu sille, että miksi sun mielestä. Mikä on se sun point of view? Mikä se sun näkökulma siinä puheenvuorossa oli? Hyvä, kiitos. No sit katsotaan, Sabir tai Uday, haluuks teistä? Onko Sabir sulla nyt mikrofoni? Hei. Nyt kuuluu. Kuuluu vähän hiljaa. Saatko vielä volyymiä vähän lisää?
vain kuullut, koska minun taso vähän. On vähän vaikea. Joo. Sabir, sä voit tulla toiselle tunnille. Kello 17 on helpompi tehtävä. Okay, joo. Joo. Entäs Uday, otatko mielipide tehtävän? Joo. Joo. Ehditkö katsoa, mitä tässä on listalla? Vaihtoehtois se on ok. Se, joo. On aina kiire. Joo, joo. Tarvitsetko aikaa vähän ajatella, mitä sä sanot tästä? Joo. Ykitestissä mielipidetehtävässä sulla on minuutti aikaa ajatella. Joo, noin. Joo, ja sä saat vähän... 40 sekuntia. Joo, kyllä. Sä saat ihan vähän kirjoittaa sinne ja sä saat ajatella. Ja mä annan sulle 2 minuuttia aikaa puhua. Okay, eli, joo. Eli taas toi pois. Ei tarvitse tuota. Joo. Ymmärrätkö, mitä tuossa on tuossa tehtävässä? Haluatko kysyä jotakin? Mitä on haitta ja hyötyä? Joo. Haitta on miinusasia. Jotakin sellaista. Se voi olla joku problem. Se voi olla joku... Joo, haitta on ongelma. Joo, joku ongelma esimerkiksi. Ja sitten hyöty on joku benefit, joku positiivinen asia. Oh, kiireistään, joo. Joo. Eli mitä positiivista ja mitä negatiivista? Joo, ymmärsin. Joo. Onks ihmisten aikataulut, kellon kalenterin käyttö muuttunut viime aikoina? Ja miksi kaikilla on kiire? Joo. Joo. Voitko lähteä heti puhumaan vai haluatko ajatella muutaman minuutin? Joo, ajattelen, että on ok. Joo, hyvä. Ja tässä sä näet, että mä laitoin teille nyt näkyviin tämän nettikellon. Joo, niin... stressi. Kyllä, siihen on hyvä tottua. Stressiä on hyvä treenata vähän sen. Eli mä näytän sen tässä, niin sä näet, milloin sulla aika alkaa olla, tai sulla aika loppuu. Eli 2 minuuttia aikaa. Aloita puhuminen, nyt ole hyvä. Joo, minun mielestäni ihmisten ajankäyttö on muuttunut. Se on muuttunut, koska ehkä koronapandemiasta ja kaiken asioita nykymässä ihmiset tekevät verkossa. Ja kaikki tekevät työtä verkossa. Sitten minä ajattelen, että ihmisten ajankäyttö on muuttunut. Sitten toinen, jo kaikilla on kiire, ja sama mieltä minulla on. Koska kaikki ihmiset yrittävät mene eteenpäin koulutusta ja työstä. Ihmisellä on erilainen suunnitelmia ja tulevaisuudessa suunnitelmia. Sitten kaikki haluavat erilaisia teota.
sitten joskus joka ihminen haluaa oppia uuden työn ja saa erilainen todistuksen. Joo, eli se on, puhutaan sellaisesta kuin elinikäinen oppiminen. Eli nykyään modernissa maailmassa voi olla Joo. niin, että sulla on monta erilaista ammattia. Kyllä. Ja voi olla, että joutuu vaihtamaan sitä. Joo. Katsotaan, mitä sä puhuit. Eli mielestäni ihmisten ajankäyttö on muuttunut, koska ehkä koronan vuoksi, voi olla myös muista syistä, kaikki asiat ihmiset tekee verkossa. Joo. Ajatteletko, että jos esimerkiksi sun työpäivä on verkossa, niin ajatteletko, että samoihin asioihin menee enemmän aikaa kuin jos sä olisit kontaktissa? Joo. Sä joudut kirjoittamaan paljon, niin voi olla, että se ottaa enemmän aikaa. Se on ihan totta. Joo. Ja ihmisten ajankäyttö siis on erilaista. Kaikilla on kiire. Olen samaa mieltä siitä. Ihmiset Joo, yrittävät mennä eteenpäin koulutuksessa ja työssä. Joo, on erilaisia suunnitelmia ja toi on hyvä, tulevaisuuden suunnitelmia. Joo. Kaikki haluaa erilaisia töitä ja uudenlaisia ja oppia, ehkä vaihtaa ammattia. Joo, ajatteletko? Vaihtaa ammattia, joo. Voi olla. Ja sitten treenata uusia Joo. tehtäviä. Hyvä. Okei. Joo, kiitos. Gastonilla ei kun on sulla mikrofoni. Haluatko Gaston puhua vielä? Voi olla, että Gaston tuli sinne seuraavalle tunnille. Joo. Hei, tosi hyvä. Haluatteko kommentoida teidän toisten puhetta? Meillä on vielä 4 minuuttia aikaa, jos haluat kysyä jotakin tai kommentoida. Mitä Ann ajattelet? Olisiko? Mä ymmärrän aiheen, mutta mä tarvitsen puhua enemmän. Sitten mä voi jää puhua helppoa idea. Ei tarvitse tosi pitkä idea. Joo. Mitä sä Anha ajattelet? Mitä sä ajattelet? Onko se, jos on vaikea aihe, onko siitä helpompi puhua vähän abstraktimmalla tasolla? Vai jos on helppo aihe, niin sit sä vaan niinku puhut nopeasti, mutta sitten se abstraktiotaso ei nouse niin paljon. Kumpi on sulle helpompi? Joo, mutta mielestäni aihe on sama ukissa, ukitestissä. Joo, ei tosi vaikea, mutta ei tosi helppo. Joo, nämä on kaikki sellaisia keskitason kysymyksiä tai tehtäviä. Joo. Mutta joskus, jos tuntuu siltä, että aihe on vähän vaikea, niin se voi olla ihan hyvä, koska sitten sä joudut yrittämään vähän enemmän. Joo. Nämä oli hyvät aiheet, mitä te valitsitte. Tuossa on vielä toi robotit ja erityisesti nyt, kun me ollaan aika paljon internetissä nykyaikana, niin mitä sä ajattelet, Ruth, mä kysyn sinulta. Uskotko, että Ruth, robotit tekevät tulevaisuudessa meidän työt? Joo. Samalla aikaa mun on ammattikorkeakoulussa kertovat kaikki meillä
että robotti ottaa kaikki sairaan työt tulevaisuuteen. Niin, tai ei varmaan kaikkia, mutta sellaiset, mitkä ovat niinku rutiinitöitä, ehkä lääkkeiden jakaminen tai sellainen, mutta sitten joo, varmaan on muita töitä siellä hoitajan joo ammatissa, missä sitten tarvitaan fyysinen hoitaja. Joo. Joo. Mitä ajattelet, jos YKI-testissä olisi tällainen tehtävä? Olisiko sun helppo puhua robotiikasta? En tiedä, koska sanasto, vaikea sanasto, robotti. Joo. Tiedätkö, Udai, mikä on tekoäly? Joo. Sain viime vuonna todistus tekoälyssä. Joo. Joo, minä sain viime vuonna. Joo. Koska pankissa nyt elämässä kaikki investoimme paljon rahaa. Joo. Koska he haluavat vaihtaa paljon työtä pankissa. Joo. Eli se on varmaan... Mutta, anteeksi. Joo, sano. Sano vaan. Mutta koronan jälkeen kaikki vaihtaa suunnitelmia tekoälyssä. Joo, sitä on tullut lisää. Joo, ei halua investi paljon rahaa, ei enää. Ai niin päin, joo. Mutta esimerkiksi chatbotit myyvät ravintolabisneksessä tosi paljon, ja sitä ehkä niin kuin toisen tyyppisiin ratkaisuihin sitä tekoälyä on käytetty, mutta joo, ahaa, pankit eivät investoi tekoälyyn niin paljon. Joo, se on mielenkiintoinen tieto. Ja sitten mun mielestä tämä e-koulupuku, se on myös aika hyvä keskustelun aihe, koska se esimerkiksi, mä tiedän, aika monessa maassa on koulupuku pakollinen, ja se ehkä tuo sellaista tasa-arvoa lapsille. Suomessa ei ole koulupukua, ja lapset vertailevat vaatteita tosi paljon, ja se ei aina ole hyvä asia. Niin siitäkin voisi tulla ihan hyvä keskustelu, jos olisi YKI-testissä. Mutta hei, meillä oli pieni lyhyt tunti tänään, ja kaikki Anja, Ruth ja Udai, saitte yhden mielipiteen. Jos haluatte harjoitella näitä enemmän, niin suosittelen, ota kello ja ihan voit itse treenata sitä puhumista, koska se kellon kanssa puhuminen, kun siihen tulee rutiini, niin ei stressaa niin paljon. Harjoitteletko Anja kotona joskus näin? Joo, suosittelen sitä lämpimästi. Hyvä, mutta lopetetaan tämä YKIn treenaustunti tähän. Kiitoksia kaikille, ja sitten mä aloitan seuraavaksi. Mä laitan tämän recordingin pois. Niin.